Olenkin näköjään kotona. Minä säikäilen niin kauheasti. Toivottavasti aamiainen on ainakin laitettu valmiiksi. Että voi syödä heti kun pääsen keittiöön. Huomenta, äiti. Au. Huomenta, kulta. Lempiruokainen näköjään taas. Miten sinä jaksat tehdä aina hyvää aamupalaa? Ei se ole mitenkään raskasta. Ja muuten äiti, näin painajaista. Ai jaa, muistatkohan, tai siis ei mitään. Syöhän nyt, että pääset valmistautumaan ennen kuin koulu alkaa. Kiitos aamiaisesta. Siivoonko? Äi! Ouch! Tämä tuoli on epämukava. Mutta jätän ne siihen, minä siivoan ne kyllä. Okei, kiitos äiti. Minä menen nyt valmistautumaan. Tulen varmaan kohta takaisin. Moikka! Au. Hei hei! Ai niin, Sunrise. Unohdin yhden tärkeän jutun. Muuten äiti. Mitä nyt? Lähden nyt kouluun. Ai. Näin aikaisin jo. Minä vaan vähän ihmettelen, miksi lähdet näin aikaisin. Eikä pitää olla sattunut. Tiputit lehden tai no. Ihan sama. Ei mitään ole sattunut. Ajattelin vaan mennä kavereitani vastaan kerrankin ajoissa. Ai, se johtuu siitä. Sitten kun tulet kotiin, niin älä jää kuhnailemaan. Minulla on sille yllätys sitten. Mutta minä päästäisit, kun minä menen nyt. Tämä pöytä on ärsyttävä. Okei, tuon suoraan. Ai niin. Älä sitten jää kuunnelemaan. Sinä sanoit sen jo. Ai jaa. No, mutta moikka.